Tiedätkö mikä on vaarallisin vene asunnossa? Ei riitä valon kanssa. Se on tuo VHS-video. Varokaa tollasia laitteita. Ne saattaa loikkia milloin vaan jalankaan. Monella ihmisellä on VHS-videot loikkinut jalankaan. Sitten on noita vaarallisia VHS-sia. Tuolla on hengenvaarallisia. Sen oikein saattaa purra jalankaan. Tarvittaisiin. Mutta noin on. Tuo on maailman vaarallinen.